Jälkeen Juhani Pennanen. Ase ollut maalilla ollut, nyt tulee puolesta HJK, Jair keskustaa, mutta Filion nappaa tuon pallon hyvin, sahaa HJK tekopaikkaa sinne, kun riski tulee myös muutaman askeleen vastaan, pilkun päälle pallo kuitenkin pelataan ja Halsti pääsee puskemaan, mutta ei tällä puskulla kyllä Jan Filionia yllätä. Nopeasti riski ei koskaan palloon pääse, Salanovic sen sijaan luovuttaa pallon Olisanjalle, vetopaikka Jairille, Jairilta hyvä laukaus Filion. Olisanjalle, vieläkö pääsee Olisanja yrittämään, ei pääse Jokelainen, hyvin tulee väliin sieltä Murnane, laukaus, siitä tulee Filionin torjunta. Olisanja pystyy liippaamaan alaspäin, Opara pudotus omaa maalia, tai omaa maalivahtia kohti on aika rohkea, mutta se hoituu Jan Filion.